Trivada on ollut todella hyvä ja me ollaan oltu todella tyytyväisiä yleisesti siihen palvelutasoon. Sanotaanko, että se yhteinen sävel löytyy kyllä tosi nopeasti siinä alussa heti, että Trivada on palvelut meillä hyvin ystävällisesti ja ollut aina valmis auttamaan. Oli helppo toimia, kun oli muutama ihminen, jotka vastasi nopeasti viesteihin ja antoi niitä vastauksia, mitkä meitä askarrutti. Asiantuntijan pitää osata puhua tietysti myös asiakkaan kieltä ja ainakin itse koen, että ollaan saatu sellaista palvelua. Trivada loi sitten kokonaan sen Power BI:n semmoisen näkymän sinne, niin kuin me haluttiin, ja semmoiset valikot sinne ylävalikolle, että sillä pystyy filtteröimään nämä asiat, mitä me haluttiin tehdä. Käytännössä ilman Trivadaa niin tätä Power BI:tä ei olisi syntynyt ihan noin. Verkko toimii tällä hetkellä paremmin ja erityisesti pätkimisestä ollaan maistuneet. Laitteisto oli kasvanut sillä lailla pala kerrallaan, ja siitä seurauksena sitten sitä kokonaisuutta ei ollut ehkä mietitty kokonaan. Trivare alkoi selvittämään sitä sillä keinolla, että me toimitettiin sinne pohjapiirros tästä rakennuksesta. Ja sitten he mittasivat siinä pohjapiirroksessa kulkemalla kaikki tilat nurkasta nurkkaan, että miten se verkko kuuluu ja mitä signaali kuuluu mihinkin kohteeseen. Ollaan oltu tyytyväisiä siihen, että meillä on puhelinnumero ja sähköpostiosoite, minne voi ottaa yhteyttä silloin, kun koneet takkuaa. Ei tarvitse itse ihmetellä niiden asioiden kanssa eikä työkaveriltakaan kysyä apua, vaan voi kysyä suoraan apua sellaisesta paikasta, mistä saadaan varmasti vastauksia.